Joo, rukoillaan tähän alkuun. Joo, Herra, kiitos siitä, että saamme tulla, Herra, sinun eteesi. Saamme Jeesuksen nimessä olla koolla ja pyydän, Herra, sun siunausta, Herra, jokaiselle kuulijalle, jokaiselle katsojalle. Rukoile, Herra, tulisi puhua, Herra, sun sanasi kautta, puhua henkesi kautta, Herra. Kiitos, että olet avannut, Herra, tämän oven, tämän mahdollisuuden puhua sun sanasi, Herra, ja jakaa sun sanaa sun sydämeltä, näin mä uskon. Ja pyydän tuolla, että sun hyvä tahto voi tapahtua meidän sydämissä, meidän elämässä. Mä kuultais sun äänesi, Herra. Voitaisiin elää sun johdatuksessa. Meidän mieli ei olisi maanpäällisissä asioissa, vaan mieli olisi taivaallisissa. Mä kuullaan pyhän hengen ääni, eletään johdatuksessa. Herra, mä pyydän siunausta, Herra, tälle videolle, jokaiselle katsojalle. Ja pyydän sitä Jeesuksen nimessä veressä. Aamen. Aamen. Okei, lyhyesti tuon ajatuksen oikeastaan luopumuksesta. Voisi ehkä otsikoida luopumus ja Jumalan äänen kuuleminen tai kuunteleminen. Että se on tärkeä aihe. Ja ne liittyy toisiinsa. Jos me ei kuunnella Jumalan ääntä, jos me ei etsitä hänen tahtoaan, niin se näyttää, että meidän sydämen asenne on väärä Jumalalle. Jos me ei todella etsitä hänen tahtoaan, meidän sydämessä pitää muuttua jotain. Tulla se luopumus niin kuin sydämestä muuttua sellaisen, että me etsitään Jumalan tahtoa sydämessämme, mielessämme. Otan Sefanian kirjasta alkuun yksi raamatun kohta. Siellä puhutaan Herran päivästä, josta taisi edellisessäkin videossa puhua Herran päivästä. Tämä puhutaan Herran vihan päivästä, joka on lähellä. Eli Sefanian kirja, ensimmäinen luku ja jakeesta 5. Tämä puhutaan siitä, että Jumala hävittää. Että Jumala myös hävittää myös oikeuden ja tuomion Jumala, mutta hän on armollinen, rakastava isä Jumala. Eli jakeesta 5. Minä hävitän ne, jotka kumartaen rukoilevat katoilla taivaan joukkoa, ja ne, jotka kumartavat Herraa, vannoin hänen kauttaan, mutta vannomat myös Milkomin kautta. Eli ovat epäjumalan palvelijoita. Siis he kyllä kumartavat ja rukoilevat Herraa, mutta vannovat myös Milkomin kautta epäjumalan palvelijoita. Jumala hävittää ne. Ja sitten jae 6. Eli Jumala hävittää myös ne. Eli sekä ne, jotka ovat luopuneet seuraamasta Herraa. Eli Herra hävittää, Jumala hävittää ne, jotka ovat luopuneet seuraamasta Herraa, jotka eivät etsi Herraa, eivät kysy hänen neuvoaan. Tosi tärkeää, että me etsimme Herraa. Tosi tärkeää, että me kysymme hänen neuvoa, hänen tahtoansa. Hän on ihmeellinen neuvonantaja ja hän on väkevä Jumala, hän on kaikkivaltias. Ja Jumalan tahto, että me kuunnellaan hänen ääntä, että me ei käydä neuvoa ilman Herran henkeä, vaan me tehtäisiin päätökset, valinnat niin, että me kysymme Herran tahtoa. Me ollaan pyhän hengen johdatuksi meidän elämässämme. Se on yksi luopumuksen merkki. On se, että ihmiset ei etsi enää Herraa. Ei kysy Herran tahtoa, ei kysy Herran neuvoa. Ei kuuntele hänen ääntää. Tästä niin kuin mä lyhyesti jaan. Luopumuksesta ja Jumalan kuulemisesta. Eli jae 6 on siis sekä ne, eli Herra hävittää myös ne, jotka ovat luopuneet seuraamasta Herraa. Jotka eivät etsi Herraa. Eivätkä kysy hänen neuvoaan. Jos me ei kysytä hänen neuvoaan, me ei etsitä Herraa, niin silloin meillä on luopunut sydän, joka ei enää etsi Herraa eikä kysyä neuvoa. Ja silloin ihminen on väärällä tiellä. Herra hävittää Herran vihan päivänä heidät. Opettaa Jumalan sanaa. Ja jae 7 sanoo, näin jatkaa heti seuraavasta. Että vaiti Herran edessä, sillä lähellä on Herran päivä. Herra on valmistanut teurasuhrin ja pyhittänyt kutsumansa. Eli mekin voidaan olla pyhitettyjä Jeesuksen ristinveren kautta. Että hänen kutsumansa hän voi myös pyhittää Jeesuksen ristinveressä. Että me ollaan puhtaita, me ollaan valmiina taivaaseen tiellä matkalla. Että meillä on menossa kadotukseen synneissä helvettiin tuleen. Vaan meillä on puhdas sydän, meillä on epäjumalan palvelut. Että me rukoillaan Herraa, mutta myös jotain muuta epäjumalan palvelua. Vaan että me palvellaan Herraa, me kysytään hänen neuvoa, me etsitään häntä, sillä Herra todella hävittää ne, jotka ovat luopuneet seuraamasta Herraa. Herra hävittää ne, jotka eivät etsi Herraa, eivätkä kysy hänen neuvoa, opettaa Sefanian kirja. Tässä puhutaan muutenkin Sefanian ekassa luvussa paljon Herran päivästä ja todella mielenkiintoista ajatus. Sä voit itse tutkia, lukea, mutta tämä on tosi ajatusta Herran päivästä. Ja myös ne, ja oikeastaan 8, jotka on pukeutuneet vieraamaan vaatteisiin, eli jos me ei olla pukeuduttu siihen, niin
Kristukseen, hänen lahjan vanhurskauteen Jeesuksen veressä ja Jumalan sotaosoitteen Jeesuksen veren kautta teillä puhtaa teillä pyhässä hengessä, niin silloin, jos me ollaan vieraamaan vaatteeseen pukeutunut, johonkin synnillisiin tekoihin pukeudut ikään kuin, niin silloin Herra myös hävittää ne. Tärkeää on valvoa omaa tilansa. Meillä on puhdas sydän Jeesuksen ristiveren kautta. Me ollaan tiellä taivaaseen ikuisen elämä. Se on se kaikkein oleellisen tärkein sanoma. Parannus ja Jeesuksen veri. Syntiongelma on vain yksi ratkaisu. Se on parannus, katumus ja Jeesuksen ristin veri, joka puhdistaa katuvan syntisen uskosta Jeesukseen, hänen verensä. Kiitos Jumalalle Jeesuksen nimessä. Ja se oli Sefaniasta lyhyt ajatus, mutta sitten otan Jeremian kirja luku 7. Tämäkin tuli mieleen hyvin vahvasti tästä puhua, eli luopumuksesta ja Jumalan äänen kuuntelemisesta, koska ne on hyvin liittyneet toisiinsa. Jos ihminen ei kuuntele Jumalan ääntä, ei kysy hänen neuvoa, etsi Jumalaa, hänen tahtoansa, se näyttää, että ihmisen sydän on luopunut Herrasta, kun hän elää omilla teillään, omassa tahdossaan, pahalla, paatuneella, luopuneella sydämellä. Eli Jeremian kirja luku 7:23 Raamattu jatkaa. Jumalan sana sanoi näin. Sen sijaan minä annoin heille tämän käskyn. Kuuntele tarkasti. Sen sijaan minä annoin heille tämän käskyn. Kuunnelkaa minun ääntäni. Eli kuunnelkaa minun ääntäni. Niin minä olen teidän Jumalanne ja teistä tulee minun kansani. Vaeltakaa kaikessa sitä tietä, jota minä käsken teidän vaeltaa, että teidän kävisi hyvin. Eli kuunnella Jumalan ääntä ja totella Herraa. Vaelta kaikessa sen, niiden käskyjen mukaan, jonka Herra antaa, miten kun tulee vaeltaa, niin että käy hyvin. Tulee, se on siunaus elämässä, varjelussa, johdatussa Jeesuksen nimessä. Mutta ja 24, se voi kuvata jopa monen ihmisen tilaa ja sydämen tilaa, jopa niin kuin tässä puhutaan niin kuin Jumalan kansalle, Israelille, niin se voi olla seurakunnan tilasta. Tämä voi olla semmoinen jae, joka voi koskea myös sua. Jos näin on, niin sitten on parannuksen paikka. Jos on kaikki kunnossa, niin kiitos Herra Jeesuksen nimessä. Ja 24 jatkaa, jakeen 23 jälkeen. Mä otan aseyhteyden tähän uudesta 23-24. Sen sijaan minä annoin heille tämän käskyn, kuunnelkaa minun ääntäni, niin minä olen teidän Jumalanne, ja teistä tulee minun kansani. Vaeltakaa kaikessa sitä tietä, jota minä käsken teidän vaeltaa, että teidän kävisi hyvin. Ja 24. Mutta he eivät kuunnelleet minua, eivätkä kallistaneet korvaansa minun puhelleni, vaan vaelsivat omien neuvojensa mukaan. Ei Jumalan neuvoa, omien neuvojensa mukaan. Ja raamatutkaa pahan sydämensä paatumuksessa. Eli pahalla sydämellä, paatuneella sydämellä, luopuneella sydämellä on semmoinen ihminen, joka ei kallista korvansa Herran puheelle, ei kysy hänen neuvoa, ei kuuntele hänen ääntään. Ja silloin ihmisellä on paatunut, luopunut sydän. Ja Raamut jatkaa, he ovat kääntäneet minulle selkänsä, eivät kasvojaan. Tärkeää, että me emme ole kääntäneet Herralle selkämme, vaan me käännämme Herralle kasvomme ja kuuntelemme hyvin tarkasti, mitä Jumala haluaa puhua meille henkensä kautta ja pyhän henkensä kautta ja myös sanassa pyhän henkensä kautta Jumalan sanan kautta. Että me kuulemme hänen ääntään, vaelemme kaikessa sen opetuksen mukaan, jonka johto meiltä on annettu uuden liiton opetuksen mukaan, että me seuraamme Jeesusta Kristusta. Tärkeää on kuunnella hänen ääntään, että meillä ei ole sellainen paatunut, luopunut sydän, paha sydän, että me vaelemme oman neuvon mukaan. Raamattu puhuu siitä, että semmoinen ihminen oikeastaan on tyhmä ihminen, joka vaeltaa oman neuvon mukaan, mutta sitten Herraan luottaa, meidän tulisi Herraan luottaa. Eli Jumalan tahto on, että me ei luota omaan ymmärrykseen, omaan neuvoomme, vaan me kysymme Herran neuvoa, me vaelemme hänen neuvoon, hänen pyhän hengen johdotuksen mukaan, hänen sanansa mukaan kaikessa, puhdasta pyhäelämällä taivaaseen tiellä. Eli se on luopumuksen merkki, jos ihminen ei kuuntele Jumalan ääntä. Se on luopumuksen merkki. Jos me ei ole tälle käskylle kuulleeseen, eli sen sijaan minä annan heille tämän käskyn, kuunnelkaa minun ääntäni, niin minä olen teidän Jumalanne, ja teistä tulee minun kansani. Vaeltakaa kaikesta sitä tietä, jota minä käsken teidän vaeltaa, että teidän kävisi hyvin, mutta he eivät kuunnelleet minua, eivätkä kallistaneet korvansa minun puhelin, vaan vaelsivat omien neuvojensa mukaan, eli omaa ymmärryksen mukaan, omien neuvon mukaan, omia teitä, oman tahdon tietä. He vaelsivat omien neuvojen mukaan pahan sydämensä paatumuksen. Eli semmoinen, joka elää omien neuvojen oman ymmärryksen mukaan, eikä kysy Herran ääntä, ei kysy Herran niin kuin tahtoa, pyhän hengen johdatusta, niin semmoinen ihminen vaeltaa Raamatun mukaan pahan sydämen paatumuksen, pahalla sydämellä, luopuneella, paatuneella sydämellä. He ovat kääntäneet minulle selkänsä, eivät kasvoja. Jatkan jakeesta 25 heti suoraan. Siitä päivästä lähtien,
jona teidän isänne lähtivät Egyptin maasta, tähän päivän asti minä olen lähettänyt teidän luoksenne kaikki palvelijani profeetat päivä päivältä varhaisesta ajoista alkaen. Mutta isänne eivät kuunnelleet minua, eivätkä kallistaneet korvaansa minun puheelleni. He niskoittelivat ja tekivät enemmän pahaa kuin isänsä. Puhu heille kaikki nämä sanat, vaikka he eivät kuuntele sinua, ja kutsu heitä, vaikka he eivät vastaa sinulle. Sano heille, tämä on kansa, joka ei ole kuunnellut Herran Jumalansa ääntä, eikä ottanut kuritusta opikseen. Uskollisuus on kadonnut ja totuus hävinnyt heidän suusta. Niin uskollisuushan tulee meille hengen hedelmänä. Raamattu opettaa, että hengen hedelmä myös rakkaus, ilo, rauha, mutta uskollisuus, myös usko, se tulee Kristuksen sanan kautta. Eli usko, uskollisuus tulee kuulemisesta, kuuleminen Kristuksen sanan kautta, eli voidellun sanan kautta. Kristus tarkoittaa voideltua. Kun Pyhä Henki puhuu meille, me saamme uskon hengen hedelmänä. Ja silloin, kun me teemme, mitä Pyhä Henki meille sanoo, me elämme uskossa, me elämme hengessä ja teoista usko tulee täydellisesti. Uskon kolme tekoa, niin kuin opettaa Jaakobin kirje toinen luku. Tärkeää on kuulla hänen äänensä pyhän hengen kautta, kuulla pyhän hengen ääni, Herran ääni, sanan kautta, pyhän hengen kautta, rukouksessa ja elää Jumalan tahdon mukaan. Silloin me elämme uskossa, silloin me vaelemme hengessä, me elämme uskossa. Emmekä elä paatuneella, luopuneella sydämellä, joka mieli ja sydän on kiinnitty tähän maailmaan, joka on näihin näkyviin asioihin. Meidän tulisi mieli, sydän kiinnittyy näkymättömiin asioihin ja niihin iankaikkisiin asioihin. Ja sitä, mikä on ylhäällä, missä Kristus istuu isä oikealla puolella, ei maanpäällisessä asioissa. Tärkeää, että me keskitymme kuuntelemaan pyhän hengen ääntä, elämme hengen johdatettua elämää Jeesuksen nimessä. Et meillä ei ole luopunut sydän, vaan sydän, joka etsii Herraa, sydän, joka rukoilee, sydän, joka kuuntelee pyhän hengen ääntä, että joka päivä voisi vaelta pyhän hengen johdassa tehdä Jumalan tahtoa elämässä Jeesuksen nimessä. Ei ole mitään epäjumalaa, joka vie meidän huomioon jonnekin muualle kuin Herraan, vaan se tärkeä, että meidän huomio on, että me voitaisiin Herrassa, voisi häiriintymättä pysyä Herrassa ja valvella ja vaeltaa puhdasta elämää ja palvella Herraa ja lähimmäisen myös. Ja sitten vielä Sakarian kirjasta. Sakarian kirjasta vielä otan. Kiitos Herralle Jeesuksen nimessä yhden sanan kohdan luvusta 7. Mä otan jakeesta 8. Tässäkin puhutaan jälleen kerran niin kuin nähdä Jumalan kansalle, Israelille, niin kuin tämäkin on kirjoittu. Sakaria sai tämmöisen Herran sanan. Eli Sakarialle tuli vielä tämä Herran sana, tämä luku 7 ja 8 eteenpäin. Näin on Herra Sebaot sanonut, tuomitkaa oikea tuomio, osoittakaa laupeutta ja armahtavaisuutta toinen toisillenne. Leskiä ja orpoa, muukalaista ja kurjaa, älkää sortako, älkää miettikö mielessäni pahaa toisianne vastaan. Tärkeää, että me rakastamme lähimmästi niin kuin itseämme. Me emme mieti pahaa mielessä toistamista vastaan, vaan me haluamme rakastaa lähimmästi kuin itse ja koko sydämestä Jumalaa. Kuulla hänen ääntä ja tehdä hänen tahtoa. Mutta jaa yksi sanoa, mutta he kieltäytyivät kuuntelemasta. Mutta he kieltäytyivät kuuntelemasta, käänsivät minulle kapinallisena selkänsä ja tukkivat korvansa, etteivät kuulisi. Sydämessä he tekivät kovaksi kuin timantti, etteivät kuulisi lakia, eivätkä niitä sanoja, jotka Herra Sebaot lähetti henkensä voimalla aikaisempien profeettojen kautta. Ja sen vuoksi, luopumuksen tähden, sen vuoksi, kun ei kuunneltu Jumalan, toteltu Jumalan ääntä, on luovuttu Herrasta, sen vuoksi on tullut Herran Sebaotin suuri viha, opettaa Jumalan sana. Niin kuin he eivät kuunnelleet, kun minä kutsuin, niin en minäkään kuunnellut, kun he huusivat apua. Jumala maksaa palkan tekojensa mukaan meillekin. Eli niin kuin he eivät kuunnelleet, kun minä kutsuin, niin en minäkään kuunnellut, kun he huusivat apua, sanoi Herra Sebaot. Myrskynä minä karkotin heidät. Kaikkien kansojen sekaan, eli Israelin kansa karkotti kaikkien kansojen sekaan, joita he eivät tunteneet, ja maa jäi heidän jälkeensä autioksi. Menijöitä ja tulijoita vaille ihanan maan he tekivät autioiksi, eli he saivat pahon tekojensa palkan. Mutta nyt Jumala haluaa koota kansansa Israelin takaisin, joka on kaikkien monien kansojen, kaikkien kansojen sekaan karkot. Hän haluaa koota kansansa Israelin läpi vaikeiden aikojen, ja viedä Israelin takaisin oman maan. Musta se tapahtui myös nälänhädän kautta, vaikeana kautta, mikä tulee hyvin pian. Ja minun elinaikana, mä uskon, että 3 tai 4 tai viimeistä ehkä 5 vuoden päästä alkaa nälänhätä. Uskon Suomessa. Semmoinen sana on tullut. Ja mä uskon, että se tulee hyvin pian. Sen kautta tulee herätys, tulee Israelin kansan kokoamista ja takaisin omalle maalle. Tämmöistä profeetassa sanaa tosiaan on tullut sydämeni, kun on aikaisemmin jakanut. Mutta tärkeää on se, että me kuuntelemme Jumalan ääntä. Että me ei vaelleta Jumalan edessä paatuneella, luopuneella,
pahalla sydämellä, paatumuksessa, oman ymmärryksen, oman neuvon mukaan. Se Raamatun mukaan, kun me näemme Jeremia luku 7, jakes 23, 24. Jos ihminen vaeltaa oman ymmärryksen mukaan ainoastaan, oman neuvon mukaan, hän vaeltaa Jumalan edessä paatuneella sydämellä, luopuneella sydämellä. Hän on niin kuin ikään kuin Efesolaiskirjassa sanotaan, että hän on vieraantunut siitä Jumalan elämästä, sydämensä paatumuksen, että ymmärtämättömän tietämättömänsä tähden, että ihminen, joka ei kuuntele Herran ääntä Jumalan sanan kautta ja rukouksen myös pyhänen kautta, hänellä on paatunut sydän, luopunut sydän ja paha sydän. Jumala haluaa, että me keskitytään kuuntelemaan Jumalan ääntä, niin kuin Raamattu sanoo, psalmi 37 ja 7, näin, että hiljenny Herran edessä ja odota häntä. Tärkeää, että me kuuntelemme Jumalan ääntä niin kuin hengessä, rukouksessa, pyhänen kautta, mutta myös Jumalan sanan kautta, kun me tutkimme Jumalan sanaa. Tärkeää on tuntea Jumalan tahto. Tärkeää on tuntea hänen äänensä, niin kuin hänen lampaat tuntevat hänen äänensä ja seuraavat häntä. Tärkeää on kuulla hänen äänensä sanan kautta ja pyhän hengen kautta rukouksessa ja pysyä siinä, mitä Herra sanoo sanansa kautta, myös hengen kautta me ilmoittaa. Ja se on aina Jumalan sanan kanssa samassa linjassa. Eli tärkeää on tehdä parannus kaikessa synnestä, kääntyä pahasta ja uskoa, turvata Jeesuksen veren, ristiveren puhdistaa voimaan. Me ollaan puhtaat vanhuskat Jeesuksen veren kautta ja sitten kuunnella pyhän hengen ääntä. Kuunnella Jumalan ääntä sanan kautta, kuunnella Jumalan ääntä rukouksessa, ettei me vaelleta vain oman ymmärryksen mukaan luopuneella, paatuneella sydämellä, pahalla sydämen paatumuksessa, vaan me kuunnellaan pyhän hengen ääntä, niin kuin alkuseurakunta kuunteli Jumalan ääntä. He teki valintansa näin ikään. Siellä puhutaan siitä, että pyhä henki ja me olemme päättäneet. Ei voi olla tai ei pitäisi olla niin, että me olemme päättäneet. Me nyt päätetään esim. Vanhimpana, seurakunnan vanhimpana, me päätetään näin. Tai joku yksilö henkilö päättää vaan itse näin. Vaan tulisi olla niin, että pyhä henki ja me olemme päättäneet. Että pyhä henki päättää. Me tulisi kuunnella seurakunnan pään ääntä, eli Jeesuksen Kristus, joka on seurakunnan pää, ruumin pää. Kuunnella pyhän hengen ääntä ja tehdä valinnat niin kuin alkuseurakunta teki. Pyhä henki ja me olemme päättäneet. Ja me toimimme näin ja sitten me tehdään niin kuin pyhä henki tahtoo, että me ei käydä neuvoa ilman Herran henkeä. Tärkeä on rukouselämä, palava innostunut rukous. Me kuunnellaan pyhän hengen ääntä, etsimme Jumalan tahtoa rukouksessa, pyrimme pyhän hengen innoitukseen meidän elämässä joka päivässä, elämässä jopa hetkittäin, että henki saisi meitä innoittaa puhumaan oikeita sanoja, tekemään oikeita tekoja hengen innoituksen. Että tärkeää, että meillä ei ole se luopunut sydän, vaan me kuunnellaan Jumalan ääntä hänen sanan kautta, pyhänen kautta, ja me totellaan myös niitä käskyjä, joita Jumala antaa meille. Me ei olla ilman lakia, meillä on Kristuksen laki. Meidän tulisi elää pyhän hengen johdatuksessa sen mukaan, mitä pyhä henki antaa meidän sydämeen. Kiitos Herralle. Jumalan siunaus sulle, Herra, armoa, rauhaa, Jeesuksen nimessä veressä. Mä haluan vielä tässä siunata loppuja sua ja Jeesuksen nimessä ja rukoilla, että Herra, me pyydetään ja pyydän oikein Jeesuksen nimessä verestä valmistat meitä, Herra, niin kuin taikinaa kaulimella. Mä näen nyt näyn kaulimessa taikinasta. Herra, mä pyydän, että sä, Herra, valmistat meitä Jeesuksen nimessä. Pyydän Jeesuksen nimessä valmista meitä Jumalan äänen kuulemiseen. Me kuullaan pyhän hengen ääni, me kuullaan Jumalan ääni rukouksessa, me käydään Jumalan hengen voimassa, käydään sun yhteydessä, voidaan sun innoituksessa, sun rakkaudessa palvella lähimmäisiä, todistaa Jeesus sinusta lähimmäisille ja että meidän tulee hengen korvaton kuulee sun ääntä. Autat meidän huomiomme, ei ole tässä maailmassa näkyvissä asioissa, vaan näkymättömissä asioissa. Autamme kuunnella sun pyhän hengen ääntä hyvin huolellisesti, tarkasti, että me ollaan kiinnostunut, mitä Jumala haluaa meille puhua, hiljennytä sun eteen. Sanan edessä ja rukouksessa me kuullaan sun pyhän hengen ääni ja totellaan sinua. Auta Herra meitä seuraamaan sinua, että meillä ei ole paatunut, luopunut sydän, ettei sinun tuomio ja viha kohtaa Herra meitä yksilöinä, eikä myöskään Herra kansana tai Herra seurakuntana jopa. Herra, kiitos siitä, että haluat armahtaa, haluat auttaa Jeesuksen veressä ja haluat viedä meitä kerran ikuisen elämään taivaaseen. Jumalan siunasta sulle, rakas ystävä, Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen.